kanavat saamme, missä meidän siellä on moni minuukki preis. Tervetuloa uudelleen mukaan. Mä puhun, osa puhuu tällä hetkellä. Tervetuloa uudelleen mun kanavan pariin. Jos sä tuus täällä päin, laita saman tien tilanappia pohjaan, koska meillä on kohta 10 000 tilaajaa täynnä. Tai ehkä se on jo täynnä, mä en tiedä. Mä en tiedä, milloin mä laitan tämän videon, mutta tilaa mun kanava, laita ilmoituskello päälle. Se on siellä tilanapin vieressä, sä et missään mun striimejä. Ja laita alas kommenttia, että mitä mieltä sä oot Fortniteista, okei? Se, joka ikinä laittaa kommentin, niin saa keksin multa. Tänä päivänä duo-moodissa Sua Kingsin kanssa, what's up baby? What's up? Mä menen tähän isompaa taloa. Trump ei tullut ketään. Ei tullut ketään? Ei. Ei tänne nyky... Näyttää aika tyhjältä koko mesta, että toivottavasti tänne. Jep, eikö tänne tullut ketään oikeesti? Ei minun turhaa tultu tiltti, you know. Helppo voitto meille. Niin. Exactly baby. Legit mä en näe ketään. Täällä ei kyllä chest eikä trappia vittu. Noni, nytpä kuulee jotain. Joo, nytpäkin kuulee jotain. Mä tarvin pummu, jos mä oon ready to go. Ready to rumble, you know. Joo, mäkin tarvin. Noni. Pumppulee. Jos saadaan 333 likee, se olisi ihana saavutus, joten joka ikinä voi vaikuttaa siihen. Pistä likee, se ei maksa mitään myöskään. Se on aina hyvä sanoa, että se ei maksa mitään, koska ingen silleen, okei, okay, no sitten mä voin tehdä. Mut jos maksaa silleen, holo, let me think about this, you know. Chugi. Mä tuon chugin sulle. Pystyt hakee, mulla on minit tässä. Joo. Entä sen tähän? Ui vittu, täällä enki. Miss? Hyvä. Tässä. I'm coming, baby. Ooh, what's the best? Hey! Bro! Under the you got him! Hey, Docke! Docke, that's his bag, you know what I'm saying, baby? Mulla okay. On medi, sulla on chugit ollu ylhäällä. Joo. Ja sulla oli mine, eiks ni? Joo. Paljon. Oli. Pistä likeen, mitä sä vedät, broidi? What are you waiting for, bro? Se oli, tiiäks, taktinen move, että mä tein chugin tonne ylös, tiiäks? Kyllä. Okei, lisää. Ei, mä menen saman tien ylös. Joo, mene vaan piiloon. Mets pärjää täällä ehkä. Tiedätkö mihin se meni? Ei, se meni vissi keskitalo katolla. Mä nyt vedän 14 sekkaa. Jännittävä peli, oh my god! Mä siis ennen tätä kuvattiin myös yksi pelivideo, missä Suokiks kuoli saman tien. Mä sain 14 tappoa, mutta kuolin stormiin. Ei ollu hiili, se on oikeesti tosi nihkeetä jo hiili nykypäivänä. Okei, okay, it's ready. Mulla on launchpadi. Rakenna se sinne katolle, että mä tuun launchpadin sinne ylös. Okei. Okay. Katsotaan mikä case. Okei, okay, missä lähtee? Katolle. Osuit. Joo, kuoli. Tää kaveri on täällä. Hey. Well, what you can say, bro? Teho duo, what's up, baby? Jii, ota metkikantaa rohkeasti, broidi. Vois kyllä ottaa tän tästä. Tilted Towers, onko täällä ketään, mikä meininki täällä on, hä? On meidän. Tilted Towers on vallotettu. Mut mulla on 26 matskuja, et nyt mennään hakkaa matskuja jonnekin. Okei, okay, where should we go, baby? Mä oon miettinyt... Älä lisää yksi vaan. Okay. Mä oon miettinyt, että voisin tietysti laittaa, siis tietysti jotkut tubettajat, jotka tekee Fortnite-video, laittaa niin. Tietysti musiikin soimaan taustalle, kun pelaa. Mun mielestä se on hirveintä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Täällä on sininen pumppu sun myös tarvitsee. Nice. Onks sulla raketteja? Joo. Joo. Of course, broda. Tästä on 5 vitsin metalla. Okei, käydä pulottaa. Millä? Käydään aika tautu tuolta. Joo. Varmaan loot leikki sun jengiä. Okei, okay, ainakin heltitilanne näyttää hyvältä. Siis se on oikeesti tosi tyhmää nykypäivitykset. Mä lupaan niiden on pakko tuoda se takas. Ehkä ne oli tietysti silleen vähän taktisesti laittanut silleen, että joo, et jengi pelas areenaa. Kun siellä se päivitys ei vaikuttanut, että sieltä saa vieläkin sitä HP:ta, jos tappaa
ja matskuu jos tappaa, mutta se on vaan ihkeet, you know. Nyt yks trickshotti tästä mä haluan antaa jengille. Lennä perhonen, lennä. Tää Sale oli jengi, jos mä oikein näin. Varmaan oli joskus, onks se tänään? Kenstish, en mennä midiksi jo AT. Lennätä meidät kun keppo hevonen, eiku mitä keppä, leppä kerttu. Yes sir, anna meille sitä voimaa. Lenny, joka ampuu meitä. Takan. Mulla ei tätä kauan meidät kyllä ammu, okei. 105 yhteen. Kyllä se on lovi. Noin. Aha, bro, mikä tää on? GG's in the chat, baby! Tän takii Dokke Plays, tilatkaa mun kanava. Okei. Täällä on kultainen SMG. Täällä on kultainen pumpu, bro, let's go, baby. Tässä nipu kyllä löytyy, jos kiinnostaa. Mä tykkään tosta P90, mä mieluummin vedän vihreällä, tota, mikä tää on? Vihreällä, SMGllä. Ai vihreä SMG. Joo, mä vetin paljon parempi. Mä pelotin. No, vedän yhden minin. Tuu iso vaan, tossa on toi lentävä homma. Mä mennään. Where shall we go then, bro? Mennään autolla. Joo, aah, tossa on jenki. Nyt mä näen niitä, joo. Lastin päältä. Joo, mä en pysty tietysti tähtää. Come on, kuole joo. Nice. Got him, bro. Alue tulee. Mulla on lainsfeli. Meidän medkitin täällä nopee. Sit mä tuun. Eiku täällä? Joo. Mulla on 3 mini. Mulla mini ei tarvi vaan elämää sitä. Talk to me, baby. Tuossa sauti swingi. No niin onkin, että mennään snipaan. Anna yhden snipun niille, mennään jätkin. Sitten katsoo tänne. Anna yksi, bro. Mennään antaa yksi, mennään jätkin. No. Ai vitsi, toi aika huono. Mulla on linespeli, voidaan mennä sinne. Mä loin lähellä. Let's pull up a grenade. Se on aika lovi, bro, sitten muista sekin, okei? Okay? Joo. Sen takia mennään mua. Tossa olis easy snipu tuolla. Kaks osuttu, mä osun snipulle. Yhtä osuttu. Ai vitsi, miten mä missasin ton snipushotin. Mä tuun, mua vähän perässä, mä tuun. Vitsi, voit sä juosta, baby. Thank you, baby, for running. Takan varaa, broidi. Mä tuun sinne launchpadille. Täällä mä oon. Oh my god, okei, mitä sä teet tollas juttu? Joo, bro, mä hyppäsin sen päälle, bro. Meitin trappas tän tol uuden trappin. Miten, jos sä trappaat sen uuden trappin, trappaat sen saman tien vai meneekö sen vähän aikaa, että sä teet osuu? Siis siinä menee vähän aikaa. Sillä oli vähän elämä, niin se telos. Onks sun roketteja vai? Ei oo. Täällä on jotain luuttia. Täällä on yksi mini. Mulla on 6. Täällä on puita jonkin verran kuin 100. 200. Tuntui hyvältä, tiedätkö, pelata hyvän duon kanssa. Siellä on helppo myös kuota videoa, tiedätkö. Mulla on yksi launchpad vielä kistä. Pitäisikö mennä vaan suoraan launchpadille? Tätä yksi launchpad. Okay, where them people at, baby? I wanna see someone, you know. Mä haluan antaa yksi headshot jollekin, you know. Mulla on muuta yksi launchpad. Hei, alhaalla on joku. Ihanko mä olisin kuullut jonkun skateboardin, joku ampumaan. Where? En tiedä mistä, en mä tiedä. Takaat.
Mistä? Where are you at, bro? Eikäs toi puskaa tossa. Aa, tääl. Missä? Se on toi puskasale. Ei oo, mitä? Ampuuks se meihin? Aa, se ampuu saltistain, vai? Mä vittu tiedä mistä. Ei, tuolla tiltaris vissi jostain Trumpista. Oikeesti. Ihan väärässä. Joo, Trumpista kai. Joo. Oi, no, vitsi, niin tuli lähellä. Mä nokkaan yhdessä, voidaan mennä puskeen. Mulla on launchpadin. Mhm. Pusketaan sille. Oi, herregyy, miten mä en antanut tolle? Itse mä näen täällä huntingillaan. Mennäänkö vaan puskeen jolloin? Mennään. Tästä pakko tulla pientä voitto, Broidi. It's must, you know. Ainakin päältä vähän viisaammin. Tuu vaan, Broidi, fuck that. Okei, okay, if you say so, pistä bro, älä pistä noin korjaa. Bro, pitää päästä sinne asti. Ne näkee meitä. Onks abort mission, mennäänkö sinne suoraan? Ei mennä sinne, menit jo, ei vittu enää. Yksi saatu. Solvi. Missä? Ai täs. Vittu se finishaa, vittu! Missä? Siin. Mulla ei hätä. Kaksi. Aa, se kuoli. Hyvä, tuu tänne. Oh my god. Se on niin tietysti tyhmää hyppää, sit se on ihan alapuolella, se on vaikeampi tähtää siihen. Mut we are still alive, broda. Mun on tappo mennyt yhteen, meillä on ihan hyvin tappo, ihan chillisti. Paljon sulla? Mulla 5. Osa ei. Chillin. Onks sul minä? Oho. Ups. Eipä mitään muuta. Oi vittu. Mihin sä tapoit sen häijä? Se tippu vissi jonnekin tänne alas. Oh, iso pottu. Okei. Okay. Joo, tää. Dips. Jos sä oot bannakin tai jotain, niin holla mia. Onks sulla vaan yks iso pottu vai? Joo, yks. Okei. Täällä on slurppi. Tekis mieli vetää sen. Täällä olis feikki kultainen skari, jos sä haluat. Joo, mulla on semmonen. Täällä on 2 slurppia, tuu. Kova. Täällä on raketti. Täällä on launchpadi. En mä tarvi. Okei. Okay. Nortis jossain. Tuolla vuorolla. Herä tähän. Mä en oo semmosia. Onks sun launchpadi? Ei. Mä en pitää pulla. Eikö niitä pitää tulla tänne päin? Niin pitää. No mä vähän mietin, you know. Voi vitsi, noin on escape. Tuu tänne päin vähän, pikkuhiljaa. Pulla pataa tohon launchpadiin. Tässä on... Ai joo. Fuck it, mä menen kävellä. Joo. Mennään alueelle, elämme muualle. Mä en oo sitä lähellä muista. Täällä on jenkin. Joo, mennään. Hei, shiftistä ammutaan varoista. Vuorelo tuolla sautis, äijö. Joo. Varoitteis, niin passu. Hei vitsi. Voidaan nappa näin, että varmaan hiljaa. Mä olisin saanut ton. Se just kerkes rakentaa. Tää on valkoinen. Spray. Hyvä, pitäisikö luuttaa? Niillä on tsuk-tsuk ja kaikki. Tuolla mennä äijä. 5-5 asuttu. Shield. Asaitan. GG bro! Yeah buddy! What's up baby? Mä oon tappoin, mä oon hyvin tappoin, what I'm saying baby. Onks tää vähän niinku GG's in the chat tai jotain? Tästä tuli mun kanavan paras peli. 2 campfire. Kova, mä tuon sinne ylös. Mä taistelen tosissaan. Herää bygi tähän. Okei, mä pistän tuota campfire tähän, tarvitsen. No, vähän ottaa. Vähän tämä tähän, en pääse.
Okei, okay, what's the deal, baby? Muokka tuohon vähän. Katsotaan heitä vähän. Okei, okay, enää kolme äijää. Yksi on tuolla. Kaksi, niitä on kaksi. Kolme launchpadia. Joo, tuolla on heitä yksi. Ota. No on kaksi tuossa yhtä, mä en tiedä missä on. Se kattoo tänne varalle pikkaa. Okay. Yksi on sitä alhaalla. Mä expandan tuohon vanhaan. Missä on toinen? Se oli jossain alhaalla. Missä on? Ai vitsi! Tuu. Hyvä, hoida. Hoida kotiin. Mä en yhtä tainnut sen yläpuolella. You got this, baby. Mä luotan sun. Kova duuni, pystä revaa. Se on yksi äijä enää, me vaan, se on yksi äijä enää. I trust you, baby, I trust you! Se on Bambi, se on piilos, bro. Jos se ei olisi ollut Bambi, se olisi tullut nyt fightaa meinkaan. Niillä oli 8 tappoa sillä, kun kenestä tapoi äsken. Puolta semmonen. Ui vitsi, jos toi olisi ollut, se olisi ollut GG in the chat, you know? Kyllä. Oho, no se puski. Okei. Okay. Mitä ei? Bro, you got this. Sata ysi, onks se niinku vähän niinku gigi bii? GG in the chat! Oi, tästä oli ihan viti sairaan hyvä peli, 19 tappoa duossa. Voit vähän niinku GG in the chat, baby. Tilaa mun kanavasta tuus täällä päin, laita likee. Tilaa suokiksi kanavalla, laita linkit on alas. Se ois nähdä ensi videon parista tai stream parista, laita ilmoitukset päälle. Se ois peace!